Hyvää aamua, päivää, iltaa, yötä, keskitä. Mitä ikinä elätkään juuri tällä hetkellä. Minä olen Niko Äänekoskelta. YouTube-käyttäjänä on Crimson Niko. Enkä yhtään tiedä mistä olen tämänkään nimen repässyt kanavalle, mutta ei tässä on haitata ollenkaan. Tarkalleen ottaen voisi kertoa jotain lisää itseasiassa. Minä olen 17 vuotta. Minulla on tänä vuonna 18. Ja käyn täällä Äänekoskella käyn ammattikoulua, ravintola, catering-alaa. Tai tarkalleen ottaen se ei ole amis, vaan täällä se on poke. En muista yhtään, miten se lyhenne meni, eikä se ole mitään väliäkään. Ajattelin ottaa uuden suunnan itselleni ja aloittaa vlogaamisen. Niin ehkä saan itseni sitten myös liikkumaan, koska iskäni mielestä olen liian laiska liikkumaan yhtään minnekään. Ehkä hän on oikeassa. Ehkä ei. En tiedä. Sitten mietin vähän toista puolta tälle kanavalle. Tästä tulee vlogi ja peli. Vlogaamisen puolen mä hoidan tällä minun läppärilläni tässä, jos minulla on Linuxi. Ja tämän pelipuolen hoidan sitten tällä minun pöytäkoneella tässä. Acerin GT, joku Acerin Predator G3. Sieltä tulee pelivideot, jos niitä tulee ollenkaan, en osaa sanoa. Sitten, jos menisin liikkumaan tuonne ulos, niin minulla hoidan sen hoidan puhelimella. Mutta, mitäs muuta voisin kertoa itsestäni? No, olen aika kova pelaamaan. Päiväni menevät aika lailla PC:llä pelatessa. Ja saan siitä päivittäin kuulla isältäni, että etkö voisi tehdä jotain muuta. Ehkä voisin, ehkä en. Mutta jos tämän avulla vaikka saisi itseni sitten ulos liikkumaan. Niin, no täällä on muuta tällä kertaa. Nähdään sitten ensi videon parissa. Joo, se on. Minä kuittaan. Kiitän. Ja en kumarra tällä kertaa. En pysty siihen. Joten se on. Moikka!